Hei, kato. Aivan. Tässä on vielä. No niin, aloita alusta. No. Jopa haisee. Petä. Sano. Tapahtui muutaman 100 metrin päässä No. Kerro nyt se vitu käsikirjoituksen. Äijä. Nää. No, kerro nyt se käsikirjoitus. Mitä vittu? Hyvä tommoista paskaa puhuu tässä vaiheessa. No mitä? Ei ippään oo tuolta. Tommonen perkele. No niin nyt ei niinku Peter sitä kuvataan, niin sitä otas nolottaa. Varpaalle perkele. Mitä ihmisvahkis kuvaa? Vittu mä lyön homot turpaa. Vittu saatana paska. Mitkä kommenttina tästä on? Mä sanon et keskivivalla oli hirveen vittu ahdinko saatana vittu No puna. en mä nyt tiiäks, siis kyllä Real Madrid, siis anne hyvä joukko, anne Vittu se taitava. maalima, ei mene vittu sisään oikeesti millään, vittu koitit pistää vittu yönukkaan vittu aina kilpi edes vittu. Mä en tiedä mikä vittu sitä vaivaa Kato, Petä menee tuolla. Semmonen saatana pirru se Petri kyllä on, että Anna mennä. ihan nyrkillä tässä vähän lyödä naamalla. Mä en tiedä mikä sinne vittu ihmistä vaivaa tästä vaan tuon. Petä ei anna oo sulle enää vihane. No mitäs tässä? Onks se Antti Stendari? Ei tässä mitään. Aina. Täällä on Mikeli ja mies suoraan syöttää paukkua suussaan. Onko tämä? Eikä syty millään. Ole kapteeni Meksiko, tänään räätämme suksen suuntaan. En tiedä taas ja ollenkaan. Venämä panee pois. Nyt palaa, nyt syttyy, nyt Ei, paukkuu on se perkele. pää. Antakaa ihmisten olla tässä vaiheessa elämää. Ai kun maistuu Ei niin toi perkele raja. hyvällä, että kun maistuu niin suttinen niin hyvänä, että oi saatana, oikein vittu. Kato perkele, kun parasti niin komeasti oikein niskavilla vittu heiluu tässä vaiheessa. Noin puska meni. Kaadu! Kyllä puskaa! Mä näytän mitä sun pitää tehdä. Voisiko tosta niinku tiedätkö? Ja tosta menkää yli. Ei sukse, vedä tonne päin. Lähdetään täysin tonne päin. Joo, no sopii tonne kuvaa. Ei. No ei se satu. No sattuu se. No et ainakaan kannu mitä asfaltteja. No. Ei. Vittu kun tekee tupakkaa tässä, oikeesti hirveesti miettii. Moi! Mä oon Eteloni Antti, meidän kokaini nokkaa. Jos tää on telkkari, niin puolet tulois mulle. Pikku kakkostasosta raportointia. Alkaa puhua paskaa kanssa. Puskaradio. Jungle Fever! Olen täällä Afrikan syvimmässä sademetsässä. Täällä ei näy vittu mitään muuta kuin puuta vitun tylsä mestä. Mä toivon mitä tästä tehdä dokumentteja. Mitä tässä tapahtuu? Toi suksikin yrittää kiivetä nyt tonne puuhuun. Voi helvetti.
Vähän huonolta näyttää. Noniin. Vittu, pana pestoin paskaks tää. Hei! Äijä! Paljon. No mitä äijä? Olen kapteeni Meksiko. Tämä on. Tyhmä. Venä. Paita pois. Mut tän takia ei tehdä Tätä sisällä. paloeristeitä munakarvoista. Älkää tehkö tätä kotona. Lisää löytyy. Hajua löytyy. Vittu tää on tyhmä jätkä. Nauha loppuu muuten nyt. Eikö täällä uusia nauha? Otetaan uusi nauha. Vittu nyt Kato se niin extempore. Vittu. Puhutte sitten mustalaista. Vetä vittu. Petä jumalauta, me ollaan ulkotilassa ja tää haisee kumminkin nää. Saatana. Mä tuun tuomaan sisään. Kauan tästä kestää käydään. I've been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I've never asked for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. It won't change my whole life, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead a way for us, like the guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help